No mikä se ratkaisupurra on siihen, että vieraskielisetkö pannaan omaan kouluun? Lapset on vääränlaisia. Se on se perussuomalaisten viesti. Ja kun annetaan hänen nyt vastata. Pakko todeta vielä se, että me nostetaan jotkut lapset tikun nokkaan tällä tavalla. Me nostamme tikun nokkaan teidän maahanmuuttopolitiikkaan. Tämä ei ole meille arvokasta käytöstä. Ajatelkaa niitä lapsia myöskin siellä, mitä tämä keskustelu heille aiheuttaa. Vaikka me poistettaisiin kaikki vieraskieliset lapset meidän oppimistuloksista, se trendi näyttäisi tismalleen samanlaiselta. Li Andersson, annetaan nyt Riikka Purra vastata tähän minun kysymykseeni, joka siis oli se, että mitä vieraskielisillä lapsilla sitten tapahtuu teidän mallissa? Välihuomautus jälleen kerran, että mä vähän oikaisen ja tulkitsen, enkä niin vähän tulkitsekaan, vaan itse asiassa tulkitsen ihan oikein. Eli te olette valmiita antaa hallituksessa kepulle periksi toisin kuin vihreä. Me ei ole tehty niin kertaakaan, ja Maria itse asiassa tietää tämän aivan hyvin. On kaksi puoluetta, jotka hyvin johdonmukaisesti ovat pitäneet ympäristö- ja luonnon puolta kaikissa hallituksen sisäisissä väännöissä, ja se on Vasemmistoliitto ja Vihreät. Se on totta, että Maria on ollut ympäristöministeri. Silloin joutuu enemmän neuvottelemaan ja ottamaan vastuuta näistä prosesseista. Ihan yhtä lailla mä voisin sanoa, että mä oon yksin vääntänyt opetuksen asioista. Itse asiassa hallitusneuvottelut meinti niin jättää kesken, koska Maria, opetukseen ei ollut tulossa tarpeeksi rahaa. Puhua, silloin kun sulla ei ole puheenvuoroa. Näiden vaalien teema on pelottelu. Ja kumpikin puolue teistä on puhunut oikeistopuhurin torjumisesta. Te vähemmän, te huomattavasti enemmän. Mutta tämä tasapainottaminen... Ollaanko siinä nyt menossa, jos tulee oikeistovoimat, niin pelottavan koville linjoille? Sinä aloitat, sinä jatkat. Se, kun katsoo kokoomuksen esitystä, että kaikista parhaiten toimeentulevien ihmisten toimeentuloa halutaan parantaa, kun puhutaan niukoista resursseista yhteiskunnassa, me emme tässä kohtaa lähtisikään tässä taloustilanteessa alentamaan, mutta se on se iso kuva siitä, että kun ympäristölle, ilmastolle haitallisia tukia saadaan leikattua, kun sitä verotusta sillä puolella korjataan, niin jossain vaiheessa, kun taloustilanne on toinen, voidaan miettiä, mutta me emme esitä kaikista parhaiten toimeentuleville veronkevennyksiä siinä, missä kokoomus 1 miljardi euroa ja lisävelkaa sillä. Kyllähän nyt yhteiskunnan resurssit kannattaisi käyttää niin, että kaikista pienituloisimpien toimeentuloon panostetaan. Ja mä nostan tähän nyt yhden eron varmasti meidän välillä. Olen itse ihmetellyt sitä, että kun me sanotaan, että nostetaan perusturvan tasoa, kaikista pienituloisimpien ihmisten toimeentuloa, niin siitähän perinteikkäästi aina valuu sinne ansioturvan puolelle myös rahaa. Tässä on tällainen kytkös, jolloin aina on ikään kuin kahden kastin työttömiä. He, jotka saavat ansioturvaa, he, jotka ovat perusturvalla. Ja tämän kytköksen poistaminen voisi helpottaa sitä, että nämä kaikista pienituloisimmat ihmiset voisivat voida paremmin. Ja sitten ylipäätään tietysti tässä olemme ajatelleet, että ansioturva pitäisi ulottaa kaikille. Se on varmasti asia niin. Myös, mikä joko meitä jossain määrin saa. Tässä on aika paljon asioita. Minä oikein siis, odotan, että... Jos mä lähden liikkeelle veropolitiikasta. Se on totta. Meillä on isoja eroja veropolitiikassa, joka liittyy siihen, että vihreät sanoo, että ne haluaa alentaa ansiotuloverotusta, siirtää verotuksen painopistettä kulutukseen. Se tarkoittaa, että vähennetään niitä veroja, jotka ovat progressiivisia, eli niitä, jotka maksetaan maksukyvyn mukaan, ja lisätään tasaveroja, eli kulutusveroja, haittaveroja. Tämä vähentää kokonaisuudessaan meidän verojärjestelmän kykyä tasata tuloeroja. Ja se ei ole sellainen suunta, mitä esimerkiksi Vasemmistoliitto kannattaa, vaikka me toki haluamme myöskin ja olemme koko ajan ajaneet ympäristölle haitallisten verotukien poistamista. Anna nyt mun puhua. No yritystuki. Yritystukien puolelta ja nämä kaikki samat esitykset löytyy myöskin meidän vaaliohjelmasta.